Moikka kaikki ja tervetuloa nyt seuraa vuoden 2025 SM-kisavlogia. Tässä on tullut oikeasti ihan sikan pyytöjä tänä vuonna, niin mä yritän nyt tehdä vähän pidemmän version. Niin joo, mä lähden ehkä tunnin päästä hallille ja sitten me lähdetään kohti Vaasaa, koska Vaasassa on nyt SMit ekaa kertaa. Kai, kun se on yleensä aina PK-seudulla, mutta mun mielestä on kiva vaihtaa vähän maisemaa. Niin, täältä jää ehkä joku 4-5 tuntia, en mä tiedä, sinne, niin joo. Okei, mä lähden nyt hallille. Ja tässä on meidän matkustusasu, että meillä on tää seurantakki ja sitten joukkuepaita ja sitten meillä on meidän bagit. Me ollaan nyt hallilla ja meidän bussi on tuolla. Meillä on nyt tässä tikkumatkalla, mutta se on kätevämpi. Joo, toi bussi lähtee siis legit puolen tunnin päästä. Mä en tiedä miksi se on noin aikaisin tossa. Mennään sinne istumaan vaan ja ottaa. Olen bussissa. Joo. Meillä on todella hyvät paikat tässä. Ja Varattiin puoli tuntia ajoissa, ettei kukaan musa. oltiin ekat bussissa. Nyt alkaa meidän kisareissu. Tervetuloa katsomaan tätä. Yes! Mä edes kuvaa. Moi Liisi ja Milena, mitä mieltä olette siitä, että SMit on Vaasassa? No mun mielestä se on yksi omilla, mikä käytiinkin ennen Vaasassa. No yleensä on siellä semmosia vähän taas vaihtelua, ehkä uusia luulia, uutta menestystä. Mitä Liisi? Kyllä mielestä kiva vaihtelua, että ei ole ikinä ollut sen vuonna. Yes. Yes. Nyt me pysähdyttiin ja me mennään kauppaan. Meillä on tämmönenkin mukana. Tulee kiva kuvia sitten. Me ollaan nyt Porissa. Ja me ollaan ajettu 2 tuntia ehkä. Eli 2 tuntia jäljellä. Yes! Joo. Paljon. Valkut kävi äsken rekisteröitymästä. Arenalla. Niin, nyt mennään hotellille ja sitten mennään vaan suoraan syömään. Me päästään syömään ja me saadaan Isoksene. Joo, sitten mennään sinne Isoksene keikolle. Sinne etkoille. Me ollaan nyt hotellissa. Ootan, että saadaan kortit. Me ollaan nyt menossa meidän huoneisiin. Ja äsken kun mentiin, niin Iisak Sene tuli vastaan. Se vaan käveli meidän luo. Se on samassa hotellissa kun meni. Ei vitsit. Nyt tulee first look meidän huoneesta. Jutte avaa nyt. Okei. Okei, me ollaan kerroksessa, niin otetaan viileä. Hello New York! Millainen maisema? Yes. Okei, tässä on meidän sänky. Onpa täällä jotenkin tosi niinku... Colorful. Joo, jotenkin niinku avaraa. Okei, katsotaan vessa. Joo, tää on samanlainen. Voinko laittaisin kortin siihen oveen? Tässä on nyt meidän peili. Tosi hyvä. Täällä on tämmönen suihku. Täällä on conditioner vaan. Nyt ollaan syömässä. Me lähdetään nyt minne? Me lähdetään SM-etkoille. Tosi kivaa. Siellä esiintyy Iisaksenne, jonka me äsken tavattiin. Niin. Se on tässä Vaasan torilla. Me ollaan täällä Vaasan torilla nyt. Meillä on meidän matching outfits. Me ollaan aika yhtenäisiä, meillä on aika hieno. Siinä on meidän ensi kauden sit eri edustusasu. Yes. Vau, täällä on niin hyvä meininki, että eihän tässä oikein kehtais töitä hoitaa. Me tultiin nyt Judarin kaa takas meidän hotellihuoneeseen. Tässä on iltapala. Näytä mikä on sun iltapala. Nice. Ja meillä alkaa kohta joku iltapalaveri. Yes. Tuo keikka oli tosi hauskaa. Se oli vähän random oikeesti, mutta oli hauskaa. Siis kattokaa tätä SMien kisapaitaa. That's gorgeous. Siis tässä on niinku tämmöstä kultaista glitteriä, siis tää on niin upea. Näytä takat, eikö tässä sama kuin se Superian paita takaat? Ja ihan sika hieno. Mennään meidän huoneisiin takas, saatiin nää. Me laitettiin Judden kanssa nyt tämmöset
Mä luulin, että sä kuvat muuta. Ihan sika urputtu. Yhtään tiikeriltä. Mut joo, mennään ihan just nukkuu. Et mä ollaan nyt valmiit ja basically mennään nukkuu. Jep. Joo, hirveellä kestä. Me katsotaan nyt Judden kaa mun vanhoja vlogeja. Ja sit me mennään nyt kans ihan just nukkuu. Joo. Nähdään huomenna. Hyvää yötä. Huomenta kaikki, kello on nyt 7:30 ja meidän aamupalalla. Herättiin just. Juu. Tässä on 5 tuntia kisasuorituksia, niin varmaan. Tässä on oh. Hyvä huomenta. No moi, tässä on mun netit. Yes. Mennään laittautuu. Heippa. Heippa. Okei, me tehdään nyt meidän kisaluukkiin. Meillä on tämmönen kampaus. Ja sit yes. Silmämeikkiä, mulla puuttuu vielä ripset ja mennään hakemaan nyt glittereit. Meillä on tämmöiset letit tolleen. 4 lettiä. Yes, ja sit meillä on taska vielä pohkeessa. Nyt haetaan glittereitä. Tää on mun silmä. Laita päätä haavassa. Älä klompaa. On hyvä. Nyt alkaa olla kisalukki aika valmis. Mä laitan vielä ripsiä ja nyt kiertää mun hiuksiin. Yes. Sitten lähdetään ehkä joskus 40 minuutin päästä kisapaikalle. Moi, nyt on semifinaalipäivä ja tässä on vähän ollut rankkaa kullakin. Että tästä se lähti. Ei MPN:ää siitä, että tää on meidän stunttiryhmän vika. Mä itkettä ja mä tuun varmaan itkemään sitten. Kun... Lumina lähtee vaihtoon, niin tää on meidän toka tässä mit yhdessä meidän stunttiryhmällä. Niin tää on vähän stressaa ja ahdistaa. Last one, best one, jne. Joo, niin me odotetaan, että Lumina tulee tänne vuoden kuvaa TikTokkeja. Niin. Tässä on meidän lukki vähän käynyt. Näkyy, meillä on nää letit. Tosi söpö. Sitten tämmönen Yes. Ocean Eyes. Sieltä tulee meidän takari. Yes. Sitten lähdetään. Alkaa jännittää jo vähän, mut kyllä se siitä. Nytten, mitä me tehdään? Me mennään kisapaikalle ja me ei varmaan saada puhelimia ennen Joo, ne kerätään niinku nyt täällä hotellilla jo. Niin. Toivotaan meille hit-suoritusta. Tai edes puhdasta tai jotain sinne lähelle päin, ois kiva. Jep. Oli siis yksi kauden parhaimmista suorituksista. Olisi ollut puhdas suoritus, mutta sitten sieltä tuli yksi tykan palas, joka oli valitettavasti meidän ryhmä ja se oli oikeasti varmaan siis koko ohjelmaa varminta. Ja meille friikki tuli jostain kanasta kotopuolella. Niin, mutta se oli hyvä korjaus. Niin toi oli oikeesti tosi iso pettymys, kun toi oli niin helppo taito vielä meille. Mut joo, oli oikeesti tosi ylpeä joukkueesta, toi oli oikeesti joo, ne meikit on vähän lähtenyt. Toi on Tikkuran paras SM-suoritus. On defo. Joo. Nyt me odotetaan, että kohta sanotaan ne finalistit ja sitten me mennään takas hotellille. Uimaa ja syömään yömässä. Moi. Mä tulin katsomaan mun ekoi cheer-kisoja. Vähäksi aikaa mä oon kotimatkalla tässä, niin katsotaan mitä täällä on. Joo, mä tulin myöhässä. Mä vähän lupasin puolista katsomaan. No ei se mitään. Näiden esitystä, mutta pakko mennä takas nukkua, kun mä olin niin väsynyt. Joo. Oli hyvä keikka kyllä. Oli tosi hyvä keikka. Oli tosi leffa. Kiitti. Onks tää vlogi? Joo. Me tultiin nyt palkintojen jakoon ja me äsken oltiin ainut joukkue, ketä istuttiin ja me ajateltiin, että oli vähän walk of shame, niin meidän piti nousta seisomaan. Joo, toi oli vähän noloa. Mut nyt me seistään niinku muutkin, niin kaikki on hyvin. Meillä on taas otettu, me tehdään tästä fotodamppi. TikTokkiin tulee. Joo. Mä kuvasin aika monesti. Kerro mikä sija? 10! Let's go! Nyt lähdetään takas hotellille. Mennään nyt syömään ja
Ja sit sen jälkeen uimaan. Me ei voida kuvata itteemme, kun näytetään niin hirveältä. Me näytetään takatapäin. Ne hiukset tulee tolleen sivuille. Ja meillä on pesty vähän hiuksia kunnolla. Miksi täällä ei ole ketään muita? Onks Mika? Oh. Joo niin, tämän ruokailun jälkeen, me ei nyt oikeesti voida kuvata itseämme, niin mennään uimaan. Täällä on joku hieno uimapaikka. Siis mä voin vannoa, että toi isäksi ne tulee vastaan siellä uima-altoillakin. Mä oon nähty se varmaan siis 10 kertaa. Niin. Me ollaan basically kavereet jo. Niin se oli tuolla kisoissakin kattoo. Tai siis me nähtiin siellä yleisössäkin. Joo. Täältä otetaan vähän. Tultiin nyt vähän käymään kaupassa. Näitä oman aamassa. En todellakaan näitä. Me mennään nyt seuraavaksi uimaan tonne. Joo. Yes. Hirveä. Pikkuseppo, ykko. Wow. Nyt mennään joukkuepalaveriin. Oli hauskaa tuolla uimassa. Me katsotaan täällä nyt kisoja. Oliko se ennen X-Handeleitä? En mä muista. Me nyt vaan maataan Judden kaa täällä sängyssä. Ei jaksa nousta ja... Okei, mennään siis legit nukkuu ihan just. Pitää käydä niinku ottaa leikit pois täältä. Yes. Ei jaksa yhtään sitten sikana, mut huomenna aamulla on joskus 10 herätys, niin saa nukkua tosi pitkään. Ihan chilliä. Ja sitten päästään vielä kattoo kisoja, ei tarvii ite jännittää mistään. Niin se on kiva. Ja sika kovia sarjoja. Legit tulee tosi jännittävää kisapäivää jotenkin. Can't wait. Ja no mä menen nytten. Nousen ylös ja menen nukkumaan. Hyvää kaikki. Huomenta nyt on minä olen täällä aamulla. Mennään nyt aamupalalle ja meikkasin äsken aamupalalla. Mä en meikannut vielä. Juu, sitten ei tarvitse meikkaa sen jälkeen, niin voi vaan pakata. Mut joo, mennään syömään. Ja sit pakataan ja sit lähdetään kisapaikalle kattoo kisoja. Yes. Saanko mä bussis sun koneen? Sit hyvästellään meidän hotelli ja lähdetään kisapaikalle. Jee. Mä oikeesti malta ottaa. Mäkään. Tulee tosi mielenkiintoinen päivä. Tosi chillia vaan mennä kattoo kisoja. Sama outfit taas kuin matkustuspäivänä. Meidän lemppari outfit. Yes. Eli me lähdetään siis, ja tää oli tosi hyvä hotelli. Täällä oli oikeesti ihan kivat huoneet ja kaikkea. Hyvä aamupala kans. Yes. Eli Shout out Hotel Royal. joo, joku Vasa Royal. Yeah. Oli ihan siis mahtava aamupala. Siis tää Oli oikeesti. palkittukin jollain parhaimmalla aamupalapalkinnolla tai jotain. Legit. Monetkin oli niin kiva. Mut joo, nyt mennään kattoo kisoja. Ja MP saa siitä, että me katsotaan kisoja. Mun mielestä oikeesti tosi chilli. Ja ihana päästä kannustaa muita ja nähdään uudestaan kaikki ihanat ohjelmat. Yeah. Me ollaan nyt syömässä. Meillä on kana ja riisei. Ja sit meillä on tämmöstä valkoista pullaleipää, joka menee rikki kun voitelee. Mulle tuli Wallis. Yes. Se kuvaisi kun mä pinnaan. Me katsotaan nyt täällä kisoja. Ja kohta on palkintojen jako. Jodde yrittää nyt pinnaa. Noniin. Nyt me otetaan palkintojen jako alkaa. Sitten sen jälkeen me lähdetään jo kotimatkalle. Ei oo mitään kuvattavaa oikein. No haluaisitte nähdä mitä mä oon ostanut? Mä voin näyttää teille. No joo. Okei, nyt tulee shopping haul. Eli mä ostin 2 cheer-paitaa. Toinen säästän save best for last. Se näkyy kyllä. Pincher. Toinen paparapapapam. Tämä, koska meidän kaikilla kavereilla on tää. Mä ja Milena ostettiin tää 20 hintaa ja nyt ne maksaa 2 euroa. Joo, nyt on 2 euroa. It's bad. Ketä muu osti sen? Nostaa käden ylös. Niin, mulki oli se aikaisemmin. Moi näyttää myös, mä ostin tällainen Näitä. Finland ja sit base. Oh, äiti osti nämä. Ne on niin hienot. Ostiks joku muu jotain? Kattokaa, ketä sieltä tuli. Onks sieltä ostoksia esiteltävänä? Meidän chatti menee. Okei, Virille osti. leipää, koska mulla on nää. Mä ostin taas tällaisen. Mä ostin myös nostaa. Tulee oikeesti olla näköistä. Pidin suutta. Miksi bad? Meillä oli sika hauska incidentti.
Nyt mennään minne? Aateiselle syömään. Ja mitä me syödään, Liisi? Mäkin kirvessaan voi syömään. Mitä me syödään? Mä kysyn Liisiltä. Mitä me syödään? Lihapullia. Joo, lihapullia. Ja pastaa. Tough. Me ollaan täällä Vaasan ABC syömässä. Milena on vaan sirvekepullia. Näytä Milena sun pullat. Mitäskö sä syöt mitään? Näitä vegepulia mä oon syönyt jokaisella aterialla tällä matkalla, että kasvisruokaa voisi ehkä syömään ihan uudestaan. Matka jatkuu. Meillä on nyt toinen pysähdys täällä Porissa. Tämmönen nopea. Ihmisiä. Me ollaan nyt Turussa ja nyt hyvästellään joukkoja. Niin nyt tulee vielä tähän loppuun ne kamerakuvat, mitä mä lupasin tuolla aikaisemmin. Niin. Mä tulin just nyt kotiin ja nyt on SM-kisareissuihin ja kiitti kaikille, jotka jakso katsoa tänne asti ja nähdään toivottavasti sit ensi vuonna taas SM-vlogin merkeissä tai sit Eknal-vlogin merkeissä. Mut joo, oli ihan sikakiva reissu oikeesti. Ohjelma näytti niin hyvältä. Vaikka sieltä tuli se yksi pudotus, joka oli aika personal, mut silleen kuitenkin on oikeesti ylpeä meidän joukkueesta. Ja toi 10-siakin oli ihan sairaan hyvä oikeesti. Niin kun miettii, kun meillä on niin tasainen ja kovatasoinen sarja. Niin mun mielestä se, että voittaa yhden joukkueen tai on tyyliin toka vika, niin on jo saavutus, koska tässä ei ole mitenkään itsestäänselvyys, että voittaa yhtäkään joukkuetta tässä sarjassa. Niin. Ja oli oikeasti hyvin järjestetty SM-kisat ja finaali oli tosi kiinnostava. Meni kaikki sieltä mun mielestä oikein ja joo, oli oikeasti ihana reissu. Yhdessä joukkueelaisten kanssa tai paluumatkakin oli tosi ihana, kun lähestyttiin joukkueena vielä lisää. Joo. Kiitti kaikille, kun katsoitte. Mä yritin tehdä pidemmän vlogin, että toivottavasti jaksatte katsoa nyt tänne asti. Se oli rajat, mut joo. Heippa!